Täällä meillä on Tempur Promise moottorisänky ihanalla tummalla harmalla kankaalla. Sänky koostuu tosiaan kahdesta eri rungosta ja rungon sisältä löytyy tukivahto ja Tempurin vahto myös. Päällä meillä on 8-senttinen Tempurin sijauspatja, saa myös 10-senttisenä. Sängyn päädyltä löytyy myös 8-senttinen Tempurin sijauspatja, saa myöskin 10-senttisenä. Sänkyyn kuuluu langaton kaukosäädin. Näistä napeista voit säätää sängyn ylös. Ja jalkopään ylös. Ja näistä napeista voit laittaa sängyn alas molemmista päistä. Promisen kangasvaihtoehdot ovat tässä.